Tervetuloa tänne TP47 ja Kuopion Elon välisen ottelun jälkeiseen mediatilaisuuteen. Meillä on täällä mukana Eero Niskanen, Elon maalivahti, Topias Viena, TP:n paras pelaaja tänään ja Keijo Husko, ja sitten meillä on vielä mukana Pekka Niskanen, Elon valmentaja. Aloitetaan pelaajista. Eero, miten summaisit tämän päivän ottelun? Odotetun vaikea peli, että Tornio on tietyllä tavalla vaikea tulla pelaamaan vierasjoukkueena, ja odotetun kovaa pressasivat ja pistivät välillä ahtaalle molemmilla muutama hyvä maalipaikka. Mun mielestä piste ihan reilu tulos tästä pelistä. Piste tyydyttää kuitenkin. Muutitteko toiselle puolelle jotain? Tuliko siellä jotain muutosta? Näytti, että TP sai otteessa toisen puolen alussa. Ei me oikein mitään lähdetty muuttamaan, että lähinnä puolella käytiin läpi, että kaksinkamppailut olisi pitänyt hoitaa meille paljon paremmin, että niissä otin tänään ehkä odotettua heikompia, mutta eteenpäin. Okei. Topias, kommentit tämän päivän pelistä? No, tehdään ja 75 minuuttia mun mielestä, että yksi erikoistilanne maali tuli, mutta ei niillä käytännössä ollut kuokalla muuten paikkoja ennen sitä, niin että ei ihan päästy omaan rytmiin taas kiinni, että meni hetken aikaa, että alettiin kaksinkamppailuja voittaa ja pelirohkeus tuli. Että toka puoli AAK oli hyvä ja siihen asti kun tehtiin maali, mutta niin voi olla, että vaihot vähän ehkä sekoitti, että alkoi mennä lopussa vähän päästä vähän, ettei saatu kontrolloitua palloa. Että vähän ehkä on pettynyt, ettei 3 pistettä saatu, mutta olisi se voinut kääntää toisenkin suuntaan tuossa lopussa. Että niin on tyytyväinen tulokseen, mutta on vielä reippaasti parannettavaa koko joukkueella pelissä. Kyllä. Okei, päästetään pelaajat suihkuun ja kiitos Eero ja Topias. Okei, sitten Pekka ja Keke. Pekka, sinun kommentit aivan pelistä. No joo, Eero hyvin sanoikin, että odotettu vaikea oli kyllä tämä peli. Jos katsoo ensinnäkin kokonaisuutta, niin Eerokin sanoi, niin yksi reilu tulos ja tietysti sitä pelin semmoista intensiteettiä ja vauhdikkuutta kuvaa hyvin se, että mä veikkaan, että kumpikin joukkue on vähän pettynyt kuitenkin lopputulokseen. Meillä oli ensimmäisellä jaksolla oli hyvä ote pelistä ja se oli niin kuin mun mielestä vahvastikin meidän kontrollissa ja mielestäni ansaitusti mentiin maalin johdossa tauolle. Toki ensimmäisen jakson loppu oli meitä heikko, että siinä TP pääsi hyvin pelin mukaan. No sitten taas toka jakso ensimmäinen puoli tuntia, niin se oli ihan TP-heiniä. Mä oltiin täysin purjeessa ja TP tasoitti ihan ansaitusti ja olisi ehkä voinut mennä johtoonkin siinä kohtaa. Että meillä ei ollut ei jalkaa eikä kaksinkamppailuvoimaa ja ei minkäänlaista hyökkäyspelaamista. Sitten viimeinen vartti taas, niin me saatiin lähinnä vastahyökkäyksistä tukuttaa vaarallisia maalipaikkoja ja olisihan niistä pitänyt maali tehdä kyllä. Muutama oli semmoinen paikka hyvin TP-veskari kyllä torjunut ja siinä mielessä heti pelin jälkeen niin totta kai niin aavistus harmitti ja näkyy tuo meidän hyökkäjä, joka pari kertaa oli paikassa, niin marssivan suoraan pukukoppiin, että häntä varmaan harmitti vietävästi, mutta niin kuin sanoit, jos katsoo tätä kokonaisuutta, niin mun mielestä tasapeli reilu tulos niin molemmille. Kyllä. No entäs Keijo, sinun kommentti? No, niin kuin Topias sanoo tuossa, niin että ensimmäinen vartti taas katsellaan peliä, ei mennä kaksinkamppailuun, ei voiteta, ei uskalleta. Sitten taas päästään 1-0 johtoon vastustaja ja sitten taas pikku herätys ja viimeinen 10 minuuttia ja kapuolelta oltiin jo vähän mukana pelissä, mutta sitä ei nyt tuntuu, että me vaan niin katsellaan jotakin elokuvaa tuolla sitten. Niin, tosi pettynyt siihen ensimmäisen puoleen. Ja sitten semmoinen pelirohkeus puuttuu, että tuntuu, että kaikki juoksee suunnilleen karkuun sitten, niin älä vaan syötä mulle palloa. Niin, älyttömän pettynyt siihen ensimmäisen puoleen. Uskalla kumminkin. Toisella puolella että hei, maali on kumminkin tuolla puolella me pitää tehdä, niin sinne pitää uskaltaa mennä. Eikä se, että jos me päässään prässiin ohi, niin me pelataan vielä maalin takaisin pallon sitten. Niin. Pelirohkeus, mutta joo, onko tyytyväinen pisteeseen, niin toki on tuon lopusäheilyksen jälkeen niin sillä lailla tyytyväinen. Toki se meni toka puolella hyvä 30 minuuttia sinne, mutta
Mutta joo, vaihtoja jouduttiin tekemään tietystä syystä aika paljon, niin sitten tänne tuli loukkaantumisia ja jouduttiin pakostakin vaihtaa. Niin. Mutta joo, Taneli otti sitten loppuun pari game saveria sit siihen, niin et sillä lailla tyytyväinen 1-1 tulokseen. Mutta joo, sama klisee kuin meidän aikaisemmissa peleissä, että me ollaan vaan unensa jotenkin. En tiedä mistä johtuu. Niin täytyy valmentajakin katsoa peiliin, että saadaan joka peliä ennen 20 minuuttia olla lopuksi. No, miten tästä eteenpäin nyt? Kuitenkin 3 pistettä varmaan tarvittaisiin. No, 3 pistettä tarvitaan. On meillä hyviä matseja ollut ja semmoista perusjarkonia, että pelataan hyvää futista, mutta ei se paljon lohduta, jos sieltä pistettä tuu sitten. Niin nyt on Herkules torstaina ja lasketaan nyt lampaat sitten, että ketä loukkaantuu, ketä on pois ja minkälainen joukkue saadaan jalakelle sitten. Torstaita kohti. Katsotaan, että saadaan täysmiehistö. Kiitoksia valmentajille ja Kiitoksia. Elolle turvallista kotimaata. Kiitoksia. Niin. Kiitos. Kiitos. TP:lle onnittelut. 7 peli ensimmäinen ottelutilanne maali, mikä meille tehtiin.